Tokmannissa opiskelijat tekee ihan samaa työtä mitä myökin, eli täyttää hyllyjä, purkaa rullakoista tavaraa hyllyyn, tekee etuvetoja. Pyritään heille antamaan ihan samoja hommia. Yhteistyö meidän puolesta sujuu todella hyvin. Siinä näkee niin kuin aidosti sen, että kuinka ne on innoissa ja ne odottaa, että ne pääsee tänne ja ne saa oppia uusia asioita. Eli meillä spesialaiset käy kahdesti viikossa auttamassa ihan vaihtelevissa tehtävissä. Saattaa olla kerroshoidon puolella esimerkiksi tuolla meidän hissiauloissa ikkunoiden pyyhkimistä ja muuta tämmöistä siisteyttä ylläpitävää työtä. Ja ovat myös olleet mukana onnellistamassa meidän asiakkaita, kun tehdään tämmöisiä tervetulokortteja ja muuta. Et niistä on ollut tosi iso ilo ja apu meille ja meidän asiakkaille. Joo, Lapinlahden lähde Oy:llä ja sitten Specialla on hyvin monipuolista yhteistyötä. Et meillä on kiinteistöhuoltoyhteistyötä, taloushallintoa, myyntiä, keittiöpuolen, kassapuolen tehtäviä, liiketaloutta. Tosi monipuolista ja toisaalta me pystytään tarjoamaan monipuolisia mielekkäitä työtehtäviä. Koetaan, että spesiaalaiset sopii tänne Lapinlahden työyhteisöön ihan valtavan hienosti ja heidät on otettu ilolla tähän yhteisöön vastaan. Aina niin kuin tärkeintä on kuitenkin, että tämä tukee niitä opintoja. Spesiaalaisten työpanoksista on myös ollut ihan aitoa hyötyä ja arvoa meille. Ja ihmisinä hyvällä asenteellaan ja iloisella mielellään niin rikastuttaa tätä yhteisöä ja sitä ei sovi väheksyä, vaan työsuoritteiden lisäksi tämä yhteisön vaaliminen on tosi tärkeää. Mä tykkään opiskella Speciassa, kun tää on niin kun enemmän työvaltaista, että mä tykkään opiskella niin kun työn kautta ja konkreettisesti siinä ihan alan parissa, mitä mä haluan tehdä. Työharjoittelu on erittäin monipuolista ja se oli käytännönläheistä ja tällaista, niin kun, että pääsi tekemään oikeasti sitä, mitä just niin pitikin. Mä oon ollut työssä oppimassa ja siellä parasta on ollut se, että työnantaja on ollut tosi mukava, työolosuhteet on ollut myös todella hyvät. Siellä on ollut melkein samanlainen työskentely kuin täällä koululla. Työssä oppimissa oli mielestäni todella mukavaa. Minä ja harjoittava kaverini nautimme siitä todella paljon ja opin paljon uutta. Oon ollut tosi tyytyväinen Specian kanssa tehtyyn yhteistyöhön ja ollaan aina yhdessä mietitty, että mitkä olisi niitä kivoja työtehtäviä, mitä täällä voi tehdä ja ne on aina toteutettu hienosti loppuun asti.